Jos joku ihmettelee nuo mun punaiset kumpparit. Tämä on hyvä videokuva. Aari ei tiennyt ollenkaan, että Arto ei lähde Helsinkiin tänään. Mennään yhdessä huomenna Helsinkiin. Arvin, tapa. Tapa. Tapa, Arvin. Kenen pupu? Tapa pupu. Hyvä. Jaa, hienosti. Hyvä. Tapa pupu. Hyvä koira. Tapa pupu. Tapa pupu. Hyvä koira. Tapa. Tapa pupu. Tapa. Hyvä koira. Tapa. Tapa pupu. Tapa pupu. Tapa pupu, Arvin. Tapa. Mun muotta.